Ukraina. Ursula-täti on nyt hyvin, hyvin vihainen. Euroopan komission puheenjohtaja Ursula von Leyen on nyt vihainen. Hyvin, hyvin vihainen. Jopa Nasse, setämiestä vihaisempi. Eikä syyttä. Moskovan punaisella torilla pidettäväksi ajettu Ukrainan, Naton ja EU:n joukkojen yhteinen voitonparaati näyttää siirtyvän hamaan tulevaisuuteen ja juhlallisuuksien kunniaksi hankittu sinikeltainen kesämekko on jo koiperhosten toukkien reijille raiskaama. Nyt sama kohtalo uhkaa talviturkkia. No, hepeniä saa aina lisää ja työpukukorvaukset kattavat tappiot. Mutta mikä sitten meni pieleen? Ukrainassa nahistellaan edelleen, eikä Zelenskin kutsua Moskovan punaisella torilla järjestämän voitonparaatin podiumille ole kuulunut, ja eteneminen Krimillekin takkuaa. Putin ei ole kupsahtanut kuppaan, tarttuviin tauteihin, lentäviin luoteihin, eikä kaatunut kaappaukseen. Ohjuksia ja asemies oletettuja piisaa, eikä villasukistakaan ole pulaa. Tässä videossa yritän löytää uusia selityksiä siihen, miksi Ukrainassa yhä soditaan vastoin suomalaisasiantuntijoiden ja valtavirtamedian ennustuksia. Sodan syntyhistorian jätän vähemmälle huomiolle, enkä nimeä syyllisiäkään. Aika on siihen vielä liian arka ja sanan ja mielipiteen vapaus on tällä hetkellä kortilla. Olet vihollinen, jos et ymmärrä olla samaa mieltä. Se on ajan henki, eurooppalaisia arvoja. Tutkimuksissani olen löytänyt yhden tekijän, joka yhdistää sodan alkua, sen eri käänteitä ja pitkittymistä. Ja se on, tadaa, disinformaatio ja siitä syntyvä vihapuhe ja vihateot. Ne ovat juuri niitä asioita, joiden vaarallisuutta Suomenkin vihapuheasiantuntijat ja tutkijat korostavat. Siksi ei olekaan ihme, että herkkäkorvaiset päättäjämme eivät pihistele, kun pöydälle ilmestyy apuraha-anomus disinformaation ja vihapuheen tutkimiseksi. Disinformaatiosta johtuvien vihatekojen historia on pitkä ja verinen. Vanhimmat merkinnät löytyvät Vanhan testamentin kertomuksesta Aatamin poikien, Kainin ja Aabelin välisestä nahinasta. Silminnäkijäkertomuksen mukaan maanviljelyä harrastava Kain kiihottui saamastaan disinformaatiosta niin pahasti, että siitä syntyi veljesten välille vihapuhetta. Kainilta paloi lopulta hermo paremmin lampaiden parissa viihtyvään Aabeliin ja lopulta tilanne kärjistyi vihateoksi, veljesmurhaksi. Disinformaatio määritellään tarkoitukselliseksi vääräksi tiedoksi. Se on kätevä, tehokas ja edullinen tapa päästä tavoitteeseen. Sen levittäjiä kutsutaan usein propagandisteiksi. Toinen termi on misinformaatio. Se on väärää tietoa, jonka uskot todeksi levittäessäsi sitä. Misinformaatiota levittävät pääasiassa hyödylliset hölmöt. Lopputulos molemmista on sama, vihapuhetta ja tekoja. Disinformaation vastainen taistelu on päättymätöntä kamppailua. Sitä on käytännössä mahdotonta voittaa, koska väärän tiedon tuottajina toimivat usein samat tahot, jotka sanovat vastustavansa disinformaatiota. Kuka sitä nyt tunnustaisikaan valehtelevansa? Uusinta uutta disinformaation tunnistamisessa edustaa Tampereen yliopiston KOMET-tutkimuskeskuksen ja Aalto-yliopiston yhteishankkeena syntynyt sisältösekaannuksen selviytymisopas. Valitettavasti se ei ehtinyt jakoon Brysselin päättäviin pöytiin ja Ursula von Leyen jäi paitsi tärkeää tietoa. Olisimme ehkä välttyneet viime sotien kauhuilta,
jos naapurin Joosef-sedälle ei välitetty 1930-luvulla suomalaiskommunistien disinformaatiota Suomessa vallitsevasta vallankumouksellisesta tilanteesta, minkä mukaan vastusta ei olisi, ja siksi ukrainalaisdivisioonien kuormastosta löytyi sirmakkaa ja muuta soittopeliä tahdittamaan ripaskatanssia Helsingin voitonjuhlissa. Mutta sinne jäätyivät korpeen ukrainalaissotilaat sirmakoineen. Voi tietysti olla niinkin, että kommunistien disinformaatikot tekivät tietämättään palveluksen Suomelle. Jos Joe olisi tiennyt vastarinnasta, niin hän olisi määrännyt vankkureihin musiikkipelien sijaan tuhdimpia tuliaisia. Niin tai näin, tiedeyhteisöllä on vielä paljon uurrettavaa, kunhan nyt saavat tärkeimmät asiat selvitettyä, kuten esimerkiksi sukupuolien määrän. Disinformaatioon kuuluu toisto, sensuuri ja eri mieltä olevien leimaaminen ja maalittaminen. Yleisiä termejä ovat putinisti, rasisti, natottaja, globalisti ja salaliittoteoreetikko. Aiemmin yleisesti käytetty natsi-nimittely on nyttemmin jäänyt pois muodista. Johtuisiko vaikeneminen siitä, että Suomen YK-edustaja äänesti natsismin ja hitlerismin tuomitsemista vastaan? Tiedeyhteisölle lienee vihdoin selvinnyt, että Hitler päästi meidät pahasta. Hyvä niin, ja odotankin, että globalismia vastustavat ja pohjoismaista yhteistyötä kannattavat pohjoismaisen vastarintaliikkeen PVL:n jäsenet saavat luvan jälleen kokoontua ja lippunsa takaisin, tietysti pestyinä ja siististi viikattuina. Istuva presidentti voisi ottaa esimerkkiä ukrainalaisesta kollegastaan presidentti Volodymyr Zelenskistä ja sovinnon eleenä kutsua PVL:n johdon seuralaisineen ja lippulinnan kera linnan juhliin. Suomessa on kiitettävästi tiedostettu vihapuheen ja disinformaation vaarat. Niiden torjuntaan on panostettu, on lisätty koulutusta, tehty tutkimusta, perustettu virkoja, palkattu faktantarkastajia ja muutettu lainsäädäntöä. Myös poliisi, syyttäjälaitos ja tuomioistuimet on ohjeistettu asianmukaisesti. Mutta sekään ei riitä. Sillä vihapuhujen ja väärän tiedon levittäjien verkosto on tiheä ja kattava. Esimerkiksi nyt Yhdysvalloissa tutkitaan muun muassa Twitterin, Googlen, Facebookin, Yhdysvaltain liittovaltion poliisi, FBIin ja hallituksen yhteisesti harjoittamaa somesensuuria. On myös löytynyt näyttöä, että valtavirtamedia olisi ollut mukana väärän tiedon luomisessa ja levittämisessä. Sanan ja mielipiteen vapaus on taattu Yhdysvalloissa heti perustuslain alkukappaleissa, siksi näiden perusoikeuksien loukkaaminen on vakava paikka. Monen ison toimijan levikki on laskenut, katsojat ovat äänestäneet kaukosäätimellä. Sosiaalinen media ja nettikanavat ovat saaneet lisää käyttäjiä. Menestyjistä voisi mainita Fox Newsin, jonka uutisointi on pysynyt lähimpänä totuutta. Yhdysvaltalaisen valtavirtamedian kolttosista voisi mainita esimerkkeinä muun muassa salaliittoteoriat presidentti Trumpin yhteistyöstä venäläisten kanssa ja väitteet Hunter Bidenin tietokoneen sisällön olleen vain Putinin trollien keksintöä. Uutistuotanto Yhdysvalloissa on pääosin mainosrahoitteista. Jos tuotteet eivät kelpaa lukijoille ja katsojille, niin mainostulot ehtyvät. Disinformaatiosta kukaan ei halua maksaa, ja siksi medioiden omistajat ovat ryhtyneet korjausliikkeisiin. Potkuja on jaettu myös toimitusten ykkösnimille. Eivät mediamokuulet hyvän hyvyyttään ole sananvapauden ja totuusjournalismin asialla, vaan rahastahan siinä on kyse.
sähköisen median rintamalinjat kulkevat Fox vastaan muut. Fox voitti. Disinformaatio on tehokas tapa edistää omaa asiaa. Siksi siihen panostetaan. Medioiden mukaan venäläiset ovat erittäin aktiivisia valheiden levittäjinä. Siksi puhutaankin ruplasalkkuisista Putinin trolleista. Näin maallikko näistä pohtii, että kumma kun Yhdysvallat ei ole ottaneet käyttöönsä disinformaatiota, valetiedon levittämistä. Ehkä on sitten niin, että siltä puolelta tulee vain oikeaa tietoa. Tällaiseen tulokseen voisi päätyä, jos seuraa vain valtavirtamedioita. Todellisuudessa Yhdysvalloissakin panostetaan asiaan. Keskustiedustelupalvelu CIA on edelleen aktiivinen ja varoja virtaa maan ulkopuolisille kansalaisjärjestöille, ajatuspajoille, yhteisöille ja muille osaajille vastapropagandatyöhön. Kumma juttu. Varoja ja tekijöitä on, mutta tuloksia ei näy missään. Onko niin, että vain putinistit ovat aktiivisia? Ukrainan sodan uutisissa on kummallinen piirre. Vain valtavirtamediaa seuraamalla sota näyttäisi edenneen siten, että pyhimys Zelenskin nuhteettomat joukot ovat edenneet tappioitta voitosta voittoon ja Putin hävisi sodan jo ennen sen alkamista ja on kärsinyt kurjan joukkionsa kanssa koko ajan vain tappioita. Maailmassa on sodittu idät ja ajat ja sotien tarpeettomuudesta ollaan näin jälkikäteen yleensä yhtä mieltä, mielipuolista touhua. Mutta miten disinformaatio liittyy Ukrainan sotaan, sillä juuri sitä vastaan Ursula ja EU, suomalaista puhumattakaan, ovat taistelleet kaiken luvallisen ja vähän luvattomamminkin keinoin. Myös Putinin puuhamiehiltä ja naisilta on laitettu suut suppuun. Mutta mentiinkö sensuurissa liian pitkälle? Esimerkiksi RT, Russia Today, on osoittautunut hyväksi ja yllättävän luotettavaksi uutislähteeksi. Mutta jos vika onkin juuri siinä, monipuolista tietoa ei edes haluta päästää tarjolle. EU:n tiukoista sensuuritoimista huolimatta, tai ehkä juuri siksi, media marssi samaan tahtiin. Oli vain yksi yksinkertainen totuus. Sodan hurmos otti vallan. Naton, EU:n, Yhdysvaltojen sekä kaiken karvaisten ajatuspajojen, sotatohtoreiden ja tiedusteluyhteistyön yhteinen tieto oli, että Venäjästä ei olisi vastusta. Yhdysvallat ja Ukraina olivat käyttäneet Minskissä solmitun rauhansopimuksen antaman 8 vuoden aikalisen hyväkseen ja kouluttaneet ja aseistaneet Ukrainaan iskukykyiset joukot. Pieni töytäisy ja Venäjä romahtaisi kasaan kuin korttitalo. Sellaisen tiedon varaan oli hyvä rakentaa Euroopan tulevaisuus. Kun Putin olisi poissa, niin maailmaan palaisi rauha ja hyvä tahto. Oli siis aika lähteä karhumetsään, Asovon meren rantaan. Siellä karhu kontallansa, joka ampua antaa. Vaikka on karhu karvainenkin, metsämies ei pelkää, lallateltiin lippujen liehuessa. Miltä olisi kuulostanut, jos olisi kerrottu, että Yhdysvallat vaati pakotteita eurooppalaisilta, mutta ei itse toteuttanut niitä, ja että sota oli todellisuudessa Yhdysvaltojen ja Venäjän välinen proksisota, jossa ukrainalaisia käytettiin vain hyväksi Venäjän heikentämiseksi, ja käytetään tietysti edelleenkin, ja että samalla vahvistettaisiin Yhdysvaltojen taloudellista valtaa Eurooppaan nähden, ja Eurooppa tuhoaisi oman taloutensa suostumalla Yhdysvaltojen vaatimuksiin. A coup de grâce from the US to a Europe that it knows is bleeding. So much for our like-minded partners. They're doing what they always do, putting America first. That's the business they're in. But what is the response of the EU? Nothing.
We're too busy shooting ourselves in both feet, failing to try and secure an end to the war, while the US charges us four times the price for energy, having made us dependent. In a modern war, the only winner is global capital. Ordinary people always lose. We should remember that the next time we talk about peace being treason. Sellaisten totuuksien esittäjä leimattaisiin alta aikayksikön salaliittoteoretioksi, jonka paikka olisi hoitolaitoksessa. The Western powers don't really care about the people of Ukraine. They are using the war in Ukraine to justify the expansion of NATO, to encourage more military spending, to rehabilitate the credibility of the US and the UK and France, so that they can conduct other wars elsewhere. So we have to stand against all the empires. And this is a very important tradition in Ireland. Ireland is a neutral country, and that doesn't mean we don't care about these wars, it's the opposite. Our neutrality came from the Irish Revolution, which was a revolution against the British Empire, and it also took place against the background of the First World War, where the Irish rebels revolted against Britain as part of a revolt against the whole slaughter of all the imperial powers in the First World War. And we need to uphold that tradition of standing against all empires, all imperialists, all warmongers and all despots. Ei siis ihme, että Ursula ottaa onteloon. Hän ja koko Eurooppa joutui disinformaation uhriksi. Euroopan lisäksi koko maailma kärsii tästä erehdyksestä. Oikea informaatio käännettiin disinformaatioksi ja valheellista tietoa väitettiin oikeaksi tiedoksi. Ei ole helppo hallita informaatiosotaakaan. Ei ihme, että Ursula on vihainen. The people watching us now, I still hear from the crowd, some of them personal friends, who want me to stop putting you and McGregor on, and I will not stop. Well, I appreciate it, but, you know, the proof is in the pudding. The U.S. military now knows this. I mean, one only has to see the eyes of General Wesley Clark, former four-star commander of NATO. You know, he used to get on there and very cockily, the Russians are going to lose, they're the most horrible fighters in the world, can't do this, can't do that. And then lately, his interviews, he's like a deer in headlights. The Ukrainian army has been sucked into a trap in Bakhmut. The Russians own them. They're destroying them. They're devastating. There's nothing that can happen. I'm like, yeah, you're finally waking up to the reality that Russia's serious about. Nyt sitten peruutellaan. Kukin maa omalla tavallaan. Kansalaiset ovat olleet valppaina ja tieto leviää somen kautta. Joukkokokoukset lisääntyvät ja niissä vaaditaan muun muassa eroa Natosta, paluuta ystävällisiin suhteisiin Venäjän kanssa, aseistuksen lopettamista ynnä muuta vastaavaa. To die. And I'll tell you this, we need to send our military to Ukraine to protect freedom and democracy. If you don't think so because you don't want people to die, then you're a far-right extremist Putin science denier. I'll be honest with you. Suomi sen sijaan eroaa joukosta. Pääministerimme on ilmoittanut, että näillä mennään. Ukrainan sotaponnistuksia tuetaan, kunnes Krimillä liehuvat keltasiniset liput. Suomi onkin ottanut kympin tyttönä kaikkein kovimman linjan Venäjää vastaan. Kovimmat pakotteet ja mahdollisimman tiukalla tulkinnalla. Venäjän kaasua, raakaöljyä, öljyjalosteita, lannoitteita ja raaka-aineita virtaa entistä kovempaan hintaan maailmanmarkkinoille. Mutta Suomen linja pitää. Olemmehan me niin hyviä ihmisiä. Katsokaapa tilastoa. Sen mukaan melkein kaikkien pakotteissa olevien maiden kauppa kasvoi viime vuonna Venäjän kanssa verrattuna edelliseen vuoteen. Mutta Suomi oli toista maata. Olisiko oikea tieto tässä asiassa auttanut toisenlaiseen Suomelle edullisempiin päätöksiin? Disinformaation väärän tiedon levittäjät ovat voittaneet. Eikä siinä vielä kaikki. Heille maksettiin siitä. Ursulan ahdistusta lieventää vain se tieto, että samaan ansaan ovat langenneet monet muutkin johtajat, ja osa heistä ei ole vieläkään tajunnut tapahtumaa. Ursulan onneksi valtavirta media sentään on jatkanut uskollisena linjallaan ja pitää kulisseja pystyssä.
kansa ei saa tietää. Ursulan olo ei yhtään helpota se, että hän käsittää tulleensa huiputetuksi. Disinformaation vastaisen taistelun piti varmistaa, että Eurooppaa kehitettäisiin yhdessä oikean tiedon ja moraalisesti kestävien arvojen eurooppalaisen arvopohjan avulla. Mutta toisin kävi. Yli 100 000 ihmistä on kuollut, satoja tuhansia loukkaantunut, Euroopan energiahuolto on tuhottu, miljoonia ihmisiä on pakolaisina, teollisuutta poistuu Euroopasta, työttömyys lisääntyy, pakoterintama murenee eikä loppua näy. Ursulaa todella harmittaa, ja syystä. Kaikki on nyt mennyt, eikä sekään ole riittänyt. Euroopan yhteisön ylevät periaatteet, rauha, sivistys, yhteistyö ja hyvinvointi jäävät vain tavoitteiksi. Tilalle on tullut vilu, nälkä ja kuolema. Disinformaatikot ovat kääntäneet asiat päälaelleen ja hiilidioksidin vastaisen taistelun tulokset nekin näyttävät menneen Putinin pussiin. Eikä tässä vielä kaikki. Nyt Ursulalle alkaa valjeta, että suurimmat disinformaation levittäjät löytyvätkin omista joukoista ja disinformaation vastainen sota on märätetty. Hyvikset paljastuvat pahiksiksi ja ovat pahimpia disinformaation levittäjiä. Vastaavasti vihapuhujiksi ja salaliittoteoreetikoiksi leimatut paljastuvat väärinkohdelluiksi järjen ääniksi. Heidän sanomissaan on enemmän totuutta kuin jaloina sananvapauden ja demokratian puolesta puhujina esiintyvien faktantarkastajien, sotatieteen tohtorien, tiedustelueverstien ja tiedeyhteisön edustajien julistuksissa. Disinformaation vastainen taistelu on siis osoittautunut sotahullujen globalistien pyörittämäksi propagandasodaksi, jonka tuloksena Eurooppa on ydinsodan partaalla, miljoonat ihmiset kodittomina ja talous sekaisin. Saying, hey, what can we do to make this dissolution work? We don't want it to devolve. We don't want it to become a problem. We don't want violence. We have 400,000 troops in East Germany occupying it because they lost the war and the war ain't over till there's a peace treaty. But to get a peace treaty, we have to be certain that you're not going to take advantage of this, you being the United States and NATO. That if Germany is unified, NATO won't expand. And Gorbachev was given assurance after assurance after assurance. Then Secretary of State James Baker spoke with Shevardnadze, spoke with Gorbachev. The German leader spoke with Shevardnadze, Gorbachev, the French leader. All the leaders spoke, and they all said the same thing. Not one inch eastward. NATO will not expand one inch eastward. And so the Soviets left Germany. A peace treaty was negotiated and signed. Germany became unified. And instantly, the United States lied. James Baker came back from his meeting with Gorbachev, met with the National Security Council and said, hey, I told the guy, not one inch eastward. And they went, why? Why would you tell him that? We're going all the way, buddy. We're going all the way. You see, the United States had a policy about post-Soviet the political existence. We never wanted Russia to rise up and challenge us the way that the Soviet Union did. We wanted to keep Russia down. And the best way to keep Russia down would be to expand NATO, gobbling up all those former Soviet bloc countries right up to the border of Russia, and then work in this post-Soviet reality to destabilize Russia economically. Ask yourself why Russia was such a nutcase in the 1990s. Now, a lot of people say, Gorbachev, yeah, he bears responsibility. But the Yeltsin, yep, he was an alcoholic and a horrible leader. But it was the United States leading the charge, going in there with our capitalism and our democracy. Tiedän, että osalle katsojista ja kuulijoista näkemykseni ovat vaikeita nieltäviksi, mutta otetaan nyt kuitenkin viileästi. Ukrainan sota jakaa ymmärrettävästi mielipiteitä ja rintamalinjat menevät sen mukaan, mitä haluaa uskoa ja minkälaisen vaikuttamisen kohteeksi yksilö on joutunut.
Heitän tähän loppuun muutaman kysymyksen. Muuttuisiko suhtautuminen, jos paljastuisi, että läntinen valtavirtamedia on toiminut yhteistyössä sosiaalisen median kanssa ja sensuroinut ja hiljentänyt eriäviä mielipiteitä? Mitä ajatteluun vaikuttaisi, jos paljastuisi, että Ukrainan sota on suunniteltu jo vuosikymmenien ajan ja sen päätarkoitus on ollut Venäjän heikentäminen Ukrainan avulla? Olisiko uskottavaa, että Yhdysvallat pyrkivät ajamaan sodan avulla myös kaupallisia etujaan muun muassa energiasektorilla, esimerkiksi estämällä Venäjän kaasutoimitukset ja vaatimalla eurooppalaisilta erilaisia boikottitoimia Venäjää vastaan? Isoista asioista on kysymys ja siksi aikuismainen suhtautuminen asian eri puoliin olisi paikallaan. Suomen kannalta tilanne on nyt todella ikävä. Olemme tuhonneet sekä taloudelliset että poliittiset suhteemme Venäjään ja kaivamme poteroa edelleen entistä syvemmälle. Kun muut maat alkavat jo kääntää kurssia ja palauttavat sekä poliittisia ja kaupallisia suhteita, niin mitä tekee Suomi? Taistelemme loppuun asti. On todennäköistä, että Joe Bidenin lähtölaskenta on alkanut, eikä Zelenskinkään asema niin varma ole. Rauha koittaa jossain vaiheessa ja silloin viimeistään aletaan kysellä, kenen joukoissa seisoit. Sveitsin rinnalla olisi ollut tilaa myös Suomen olla. It didn't stop the war ultimately, and the basic bargain of the war of the Minsk Accords was that Ukraine was going to recognize the rights of these ethnic Russians inside Ukraine in the Donbass, and in return, Donbass would be demilitarized and the war would stop, and Donbass would get some limited autonomy but stay inside of Ukraine. That was the premise of the Minsk Accords. But now Putin is pointing to this in an interview published in Germany's Zeit magazine. Former German Chancellor Angela Merkel said that the Minsk agreements had been an attempt to give Ukraine time to build up its defenses. So Angela Merkel, who helped broker Minsk, is not saying that Minsk was meant to end the war. She's saying that it was meant to give Ukraine time to build its defenses. Here's more of what Angela Merkel said. The 2014 Minsk agreement was an attempt to give Ukraine time. It also used this time to get stronger, as you can see today. The Ukraine of 2014-15 is not the Ukraine of today. In early 2015, Putin could easily have overrun them at the time. And I very much doubt that the NATO countries could have done as much then as they do now to help Ukraine. So that's Angela Merkel, who helped broker this peace deal to end the war in the Donbass that began after a U.S.-backed coup in 2014, saying that this peace deal was not meant to bring peace. It was meant to give Ukraine time to prepare for the war that we're in right now. And Merkel was backed up by the former French president, Hollande, who said the same thing. He says that he was asked, do you also believe that the negotiations in Minsk were intended to delay Russian advances in Ukraine? And François Hollande said, yes, Angela Merkel is right on this point. So another person to make the same point is the Ukrainian president who signed Minsk. His name is Petro Poroshenko. And he also said that Minsk was not intended to make peace. It was intended to delay the war, to give Ukraine time to build up the war, to fight the rebels that Russia was backing and Russia itself. This is what Poroshenko said. How did the negotiations in Minsk end? We achieved what we wanted. We didn't trust Putin then, and we don't now. Our task was to avert the threat or to delay the war. It was necessary to get 8 years for us to restore economic growth and build up a powerful military. This was the first task. So you hear this? He says, Minsk was necessary for us because it gave us 8 years to build up a powerful military. Not to make peace, not to end the war, but to build up a military for an even bigger war with Russia. If they wanted the delay, then why keep bombing the Donbass the whole time? Because they and violating it yourself and not letting Putin violate it. They wanted to keep the war going, but to keep the war going to their public, to get more weapons in, they had to pretend as if they were serious about peace. Oh. So we're going to sign this peace deal. We're going to say we're committed to a peace process, but really we're preparing for more war and we're keeping the war going. Was achieved. What is the result of the Minsk agreement? We win 8 years to create army. We win 8 years to restore economy.
So there we go. He says it. You can't trust Russia. You know who else you can't trust? Good Russia, I guess you call it. Well, look, so this is back at the signing of Minsk. And so here you have the president of Belarus, then you have Putin, then you have Merkel, then you have Hollande of France, and you have Poroshenko, the Ukrainian president who we just heard from. And basically all their admissions mean that these three right here have all admitted that they were lying, that they were using this peace deal to stall for time. So these three people right here have all admitted that this peace agreement, this peace ceremony was a fraud. It was a scam just to buy for more time to delay the war. And Max Blumenthal points this out. He says, Merkel reveals the Minsk agreement was a stalling tactic that allowed the West to militarize Ukraine as an anti-Russian proxy and fortify it for an inevitable war. I'm struggling to find any coverage or analysis of this remarkable confession in English language mainstream media. And he's right. Merkel's admission has never been reported because it goes against the narrative that Russia's war was unprovoked and that Ukraine just wanted to live in peace and Russia came in to conquer it. No. If I wanted to be like stupid about it, yeah, right, I would go, well, but you know, you can't trust Putin because he's a liar. So they just have to, of course they wanted to have peace, but they knew ahead of time Putin was already bad faith. So it's okay that they were doing that. Right. Of course. Yes. They're not, they would make it like it's because of Putin. It's not because we didn't want to start. We just knew he was going to attack no matter what. That's right. But, and if that's how you see the world, then you never can get anything done. You're always going to be at war with Russia because you'll never. Well, it's odd though that you're saying that about Putin and I haven't heard him breaking any agreements. I hear you breaking exactly. Your agreements. Yeah. Yeah. And let's recall. So this war began back in 2014 and it meant for the people in the Donbas, the people who were fighting this new U.S.-backed coup government, that they were being bombed regularly by the Ukrainian government. And there was a time when actually outlets like CNN reported honestly about this. You would never see this now. So now in this current war, we don't see coverage in the U.S. pretty much ever of how the people of the Donbas are being bombed with our weapons and suffering a lot. But this began a long time ago, back in 2014. So this is a look from back in 2014, how CNN used to cover this war in the Donbas. And it's very different to how CNN would cover it now. Petro Poroshenko will have a hard time winning back hearts and minds in this city as the people of Donetsk sweep up the debris of their homes and livelihoods. They are hardened against a president they say is killing his own people. We are Ukrainian, but they kill us, this man says. So we probably need our own country because these people in Kiev, they are not brothers for us. The shells hit these homes days ago. But the tears are still fresh. We live on the ground. It was so hard for 2 weeks, especially for 27, 28, 29th. But only today it's quiet. Sorry, I need to go. Two people were killed outside this block of flats last Wednesday. One of them was a 50-year-old woman, the other a 34-year-old woman. Her husband, who won't talk to us, he says he's in shock, managed to make it down to the cellar with their little child, but she just didn't have the time. And this is a story that repeats itself over and over in dozens of apartment blocks with civilians being killed by the constant shelling around Donetsk. The city's trauma hospital is filled with a civilian wounded, shrapnel embedded in the flesh and bone of market sellers' legs, the broken limbs of pensioners far too old to run. There was one war, and this is the second war, this old lady tells me. I was born in 1940 in World War II, and I will probably die before this war is over. Valentina Popova in the next door ward lost her leg and her arm to indiscriminate artillery shells. Switching to the Ukrainian language, she makes a heartrending plea to the president. We used to dance, sing, do everything in Ukrainian, she says. Poroshenko, Mr. Poroshenko, please listen to us. Why don't you understand your people? Be a man, be human. Please stop your aggression. Stop this war. But there is little sign of that. This once thriving city is now half empty, its railway station bombed. The forces unleashed by this conflict, greater perhaps than Mr. Poroshenko can control. And so now we know what happened. When they signed the Minsk Accords,
rather than use those accords as a basis to end that war and stop bombing these people, they used it as a smokescreen to continue the war for another 8 years, which then led to Russia's invasion. And that's the kind of reporting that isn't done anymore in U.S. media because it's too inconvenient to the narrative of this proxy war. Was Poroshenko, was it like the thing where Zelensky, we had that guy Lev Galinkin? Yeah. Lev Galinkin, yeah. He was talking about how if Zelensky had tried, he one time tweeted something and that he got muscled by Nazis to take it down. Was Poroshenko in the same shape or was he on board with doing that? So just like Zelensky, Poroshenko was definitely intimidated by the far right of Ukraine who did not want to make peace at all. And they played a very instrumental role in threatening the Ukrainian government with even a coup if they made peace with the rebels in the east. So that was a factor. But Poroshenko, after he left office and after Zelensky came in vowing to make peace, Poroshenko started campaigning against the Minsk Accords, the very accords that he had signed. And so whether Poroshenko was conniving all along or whether he was intimidated or whether it was both, the point is, even when the Ukrainian government has said it wants to make peace, even the president who signed that deal got enlisted in campaigning against it. And it's meant that we've had the suffering going on for 8 years, and it led directly to the war that's gotten even worse today. Everybody, we're doing live stand-up comedy in Los Angeles in January and February in Los Angeles. And then we're going to Tempe, Palm Springs, Milwaukee, Minneapolis, Nashville. Go to JimmyDore.com for a link for all those tickets to become a premium member while you're there. Edellä esittämieni kysymyksiä olisi hyvä perata tarkemminkin ja teinkin sen, jos aihe kiinnostaa. Palautetta voi antaa kommenttien ja peukkujen avulla. Loppupiristykseksi laitan Irlannin parlamenttiedustajan Claire Dalyn rapsakan puheenvuoron Ukrainan sotaan liittyen. NATO plays out its proxy war in Ukraine in the name of, you've guessed it, freedom, democracy and human rights. Because what happens after NATO intervenes in your country on this basis? Terror, debt, lawlessness, rape, poverty, starvation. Libya is a country riven by conflict, its economy shattered, its population, formerly the wealthiest in Africa, ridden and mired in poverty. Migrants are bought and sold in slave markets. 1 million people rely on humanitarian aid. It's a country of mass graves, of crimes against humanity. This is NATO's legacy. This is NATO's rights strategy and democracy.